Tosiaan, tuli tämmönen hermottoman koko paketti. Katsotaan mitä taas löytyy sisältä. Ja tähän tuli 25 milliä levittävät etulokasuojat. Gram Styling. Semmoset. Katsotaan miten nää istuu tonne. Jees, no nehän tulisi siihen jotakuinkin noin. Vähän on aina lasikuituosis propaamista, että joudutaan täältä ottaa vähän sen pois, niin saadaan tää tonne. Mutta joo, ihan hyvän näköiset. Tosiaan, kerkesin tossa vähän jo tekemään ja tää kuuman puolen ahtoputki näyttäis nyt tältä. Tosta vähän sen vielä otetaan pois, niin saadaan istumaan tää kunnolla. Ja näin, mutta sehän on oikein mukavaa ja tulee ihan hyvän näköön. Pääsee jopa kiillottelemaan ton putken ja tulee vaan yhdellä saumalla. Sehän on hito hyvä. Valokin mahtuu olemaan oikein hyvin siinä. Ja sitten olisi tää kylmän apparin puolen putki kans, niin tää sulakerasia nyt on pain in the ass. Tässä nyt varmaan käy silleen, että mä teen tähän reijän tähän näin, mistä tää sulakerasian pohja, mä vähän tuolta leikkelin pois, niin sulakerasian pohja menee sit reijästä läpitte, niin se tippuu alemmas, niin se jää sit sinne ahtoputken alle. Et mä en nyt ala näitä miljoonaa piuhaa, varmaan 40 piuhaa, niin rupee pidentelemään ja viemään tonne hyttiin tai ja näin, mutta eiköhän se saada toimimaan. Tuohon noin markkailee pienen reijän ja tipauttaa vähän alemmas, niin sit se pohja tulee vaan täältä näkyviin. Ei ole lähelläkään rengasta eikä mitään, niin sehän on oikein hyvä. Niin se voi jäädä tonne ahtoputken alle piiloon se ei siellä mitään haittaa. Katsotaan mitä mä kerkesin tonne tekemään. Tässä on nyt vanha ahtoputki ihan mallailun vuoksi. Tässä tulee varmaan tää käyrän alkuosa käyttöön ja tosta ehkä tonne sitten. Mutta mä teen tonne tuollaisen reijän, minne mä alun perin ajattelin, että tää sulakeboksin pohja, kun se olisi ollut epämuodostunut, niin olisi tullut tuolta. Mut tässä nyt kävi silleen, että ei toi tuu millään mahtuu tonne alle. Niin mä leikkasin sen pohjan siitä pohjan pois. Tuohon tulee ihan vaan muoviläpyskä päälle. Liimataan siihen, että se kestää vettä. Ja tää varmaankin tulee tähän väliin. Niin sitten mahtuu olemaan. Perinteisesti nyt pitää paikata tuo reikä, mutta se nyt ei paha hommaa. Mutta joo. Kellohan lyö tällä hetkellä jotain puolta yötä. Kello 12 sunnuntai-yönä, niin sunnuntai-maanantai väliseen yönä. Niin se on varmaan aika lähteä nukkumaan. Nämä menee aika pitkiksi nämä päivät. Tätäkin on taas tehty niin koko päivä ja tuntuu, että ei oikein mitään ole saanut aikaiseksi, mutta kumminkin on tehty. Mut joo, katsellaan huomeen lisää. Tosiaan, moro! Taisi mennä vähän kauemmin kuin päivä tai 2 tuosta viimeisimmästä pätkästä. Tainnut mennä toista viikkoa jopa. Jonkun verran on asioita saatu eteenpäin. Mut mennään niihin kohta. Mulla olisi nyt eka tästä tällainen toinen unboxaus. Tuli vähän tilattua uutta tavaraa, niin katsotaan mitä täältä tuli. Semmonen kombo. Tällaisen pieneen videokuvaan ja nörttiin ja toiminimiyrittäjään, niin tuli tilattua sitten uusi kamera. Ei tarvitse enää kuvailla tuolla iPhonella. Tää varmasti on pelien peli. Mulla ei ole tosiaan erillistä mikkiikään ollut, niin tuli tää DJIn Mic 3, vaikka täällä Creator Compos on toi Mic 2 tässä DJIn Osmo Pocket 3, mutta
Mä tarvin 2 mikkiä jatkossakin. Mulla on vähän visioita, mitä mä tuun tekemään ton auton kanssa ja autokontentin ja kaiken tollasen kanssa, eli 2 mikkiä. Niin tää oli tää uusi Mic 3, tai uusin, niin oli sama hintaan kuin tuo Mic 2. Nyt on nekin, mutta mäpä savailen nää tästä ja jatketaan sit. Täällä on varmaan toi kamera. Kamera ja sillä on tällainen bagi. Se on oikein kätevä. Tällainen laukku. Tää pitäisi olla kaikki tarvittava. Joo, tää on näin pieni. Otetaan teidät tuohon vähän lähemmäs. Nähdään paremmin. No etteköhän työ siitä nyt nää ihan tarpeeksi. Näytti nyt ainakin sen mun räjähtäneen lohkon, mistä mä eteen pöydän. Mutta tää kamerahan on tää on näin pieni. Tää näytti kuvissa paljon isommalta ja videossa. Okei. Mielenkiintoista. Täällä taitaa mukaan tulla, joka on täältä sellainen. Onks tää lisäakku vai mitäs tää oli? Ohjaa niin. Vai oliks tää akku itse sää? Tätä ei oo akkuu. Ei huono. Tää lähti jo päälle. Jos pois. En oikein tällä tunkouksusvideoa tehnyt mitään mitään. Täällä lukee Englis ja Kiina. Tää pitäis olla toi mikki. Päästään näitä tällä videolla kokeilemaan. Sen takia me enää tähän otinkin. Semmonen. Me otin siihen yhden kameraa 128 gigasen muistikortin, sain sinne noin 4K-matskut ja sit me kävin hakemaan vielä tollasia ND-filttereitä. ND-filttereitä tohon kameraan myös, niin pystyy tuolla auringossa kuvaamaan paremmin. Osa ihmisistä huomannut, kun sinne YouTuben shorttipuolelle on ilmestynyt niitä jotain autoedittejä, niin ne on tosiaan mun tekemiä ja on Etsa Visualsin tekemiä, eli minun ja niitä teen. Et jos jotain kiinnostaa omasta autosta autoeditit, niin jos laitatkaa DM:ää Instagramissa Etsa Visuals, niin sieltä voidaan plääniä jotain. Filtteet, mitkä laitetaan näin hyvässä pakkaa. Tommotteen. Mut mä leikin näitten kanssa tässä hetken ja katsellaan kohta, kun pääsen tonne kuvaamaan. Tsekataan sit. Tosiaan, nyt on tää Osmo käytös. Ja täällä takaanhan on käynyt näin. Ei oo enää moottori konehuoneessa. Sitten on tosiaan noi korisähköt on revitty pois. Moottori löytyy siitä. Ja tarkoitus olisi nyt seuraavaksi, niin mie nappasen ton reijän tosta noin kiinni, mikä tehtiin tuossa aikaisemmin. Ja sit pitäisi alkaa pikkuhiljaa rupeamaan hiomaan tätä ja preppailee maalia varten. Laittakaapa kommentteihin arvauksia, että minkä värin tästä tulee. Mulla on väri jo aika lailla valittuun, mutta heittäkääpä sinne kommentteihin, että mikä olisi hyvä väri. Mut mäpä heitän ton reijän, missä se on? Tuolla, reijän tuolta umpeen ja katsellaan sit lisää. Mä heitän vielä tuohon kuvan, miltä toi konehuone näytti, kun siellä oli kaikki paikallaan. Siitä tuli minusta aika hyvän näköinen, kun pääsee kiilottelemaan vähän asioita ja laittelee vähän alumiinilevyä tuohon välijäähyn eteen ja sun muuta. Saa venakopat maalailtua korin väriin ja niihin vähän kaikkea kivaa. Niin mä veikkaan, että tosta tulee oikein hyvän näköinen tosta konehuoneesta. No niin, nyt se olisi hitsailtu ja mä vielä hioin sen ja siitähän tuli tuon näköinen, että ei sen ihmeempi, siihen vedetään vielä varmaankin kitit pintaa, että saa vähän tasaisemman ja ei jää sit pahemmin näkymään. Ei toi muutenkaan jää pahemmin näkymään, kun mun tulee täältä niin ahtoputki tähän näin ja sitten tohon runkopalkin päälle tulee toi sulakerasia. Ja sit mä oon vähän miettinyt, että jos tänne nurkkaa laittaisi ton CAT-scanin huohottimelta
niin se voisi olla siellä aika mukava. Tekisi vaikka tuohon noin pienen reijän, mistä se menisi se kätskäni läpitte. Ja sitten pohjaa laittaisi venttiiliin, mistä saisi öljyt pihalle. Mut joo, se tulee siitä pikkuhiljaa. Vähän jotain vanhoja kannakkeet otella pois. Ja tuolta reijästä niin laittaa massat ympäri sisäpuolella, että se on tehtykin jo valmiiksi, kun kardaanitunneli vähän isonnettiin. Niin sittenhän se alkaisi olemaan hiomista ja maalaamista vaille. Mietän tässä joku päivä otan pihalle ja pesen painepesurilla tämän kauttaaltaan ympäri tämän konehuoneen, niin kiva ruveta sit hiomaan. Mutta mä veikkaan, että tää jakso alkaa nyt olemaan tässä. Seuraavassa jaksossa katsellaan sit maalaamista ja se on varmaankin sit sen jakson agenda. Laittakaa kommentteihin, että millä värillä toi pitäisi maalata. Siihen pystyy vielä vaikuttamaan. Mulla on hyvä idis jo, mitä mä oon tekemässä, mutta jos tulee jotain hyviä idiksiä, niin laittakaa sinne. Mut hei, katsellaan seuraavassa jaksossa. Moro!